sit vauhdilla siitä, mä en jaksa kauaa pitää tätä. Ja mitä on takavedon päälle ruovituna. Mene sillä keula pystyys, kaas pohjaa. Onks sulla puhelin taskussa? On. Meinaatko että se pysyy siellä? Oliko sulla puhelin taskussa? Meneekö sä? Toi varmaan näyttää lupaamassa. Vähän menee eteenpäin, niin sun suojaa. Enemmän. Se pettää se reuna. Mä kysyin ihan samaa, mut se sanoi, että jos löytyy joku muija. Ei kannata mennä lähellä. Jaa! Muutostila on kopaani. Mitä sä nyt peleilet? Mene nyt jumalauta! Eikä äänekään siellä. Joo. Se käy niinku pellolaineri. Pellolaineri. Sitten niinku Riimanin loppu. Kävi niinku pellolaineri. Selvä. Nyt se katsoi tonne.